Moi Petri, miten juhannus on mennyt? Ihan viitun hyvin, tää on mahtavaa. Sierravuori, Kalajoki, nyt täällä Himosmos, niin aivan ihanaa, mahtavaa. Siis tää on siis täydellistä juhannusta ollut nyt. Mä oon tosi hyvällä päällä, mä haluan antaa rakkautta. Mikä on ollut paras juhannuskeikka? Klassisesti mä sanoin, että se oli tää Himoskeikka täällä nyt, mutta sanonkohan mä vieläkin, että viime vuoden provinssikeikka. En mä tiedä. Vaikea sanoa. Nyt oli vitun kova täällä Himoksella. Vitun kova oli myös Kalajoella. En mä osaa. Älä kysy noin vaikeeta. Kysy jotain muuta. Oot sä tehnyt juhannustaikoi? En. Mitä voi tehdä? Sano mulle jotain. No, kaikkea kukkasia kerää ja... Ei oo kerinnyt kerään mitään kukkasia. Noihin taikoihin ja noihin niin ei uskota, kun mennään ihan fiilispohjalla ja Mennään. Oot sä käynyt juhannussaunassa? Sitäkään mä en oo tehnyt, koska mä en voi oikein tehdä tän mun, jalan takia, niin mä en voi mennä uimaan enkä saunaa. Mut hei, miten sun jalka oikeesti voi nyt? Huonosti hyvin, sillain, että se on 2 kertaa jo tulehtunut ja kerää nestettä ja mätänee, niin se on vitun perseestä. Ja nyt tehtiin sellainen haava siihen, että sieltä tulee tiedätkö, vere pois ja tiedätkö, nyt niin näyttää paremmalle ja lupaavammalle, mutta en mä tiedä, jos se on nyt 2 kertaa jo tulehtunut ja lääkäri sanoi, että se on vaan paskaa säkää, niin jos mä en mun säkään mitenkään niin luota, niin kyllä vielä varmaan 3. kerran vielä tulehtuu tässä. Että. Mut jo... Mutta oikeesti otaks sitä leikkaa tai miten se? Ei, siis kun hommahan on siinä, että mitähän ei mennyt rikki ja se oli vaan iso, vitun iso tälli. Ja nyt kun siinä on reikä, niin se vaan tiedätkö, sitten kerää bakteeria ja tiedätkö, jotain, niin. Niin. Tässä mennään. No pystytkö sä tänään bilettää? Pystyhän mä vetään keikankin ja mä oon vetänyt jo nyt 3 keikkaa juhannuskeikkaa, niin ei tässä nyt mitään, tiiäksä. Mä pystyn tekemään ihan mitä vaan. No niin, pidetään tänään hauskaa sitten. Kyllä. Hei!